Tuulikaan avauspäivän jälkeen loistavissa asemissa miesten skiitissä. 75 kiekon sarjaan mahtui yksi pummi. Kallioinen on jaetulla kuudennella sijalla. Huomenna kisa jatkuu 50 kiekon sarjalla. Kuusi parasta pääsee finaaliin. Suomen toinen ampuja Lari Pesonen on sijalla 20. Hänen sarjassaan oli 4 pummia. Toinen sari tuntui niin helpolle, että ei varmaan ammunta ikinä tuntunut. Ja sitten nämä kaksi muuta, niin no nekin ihan ok aina välillä, mutta sitten tuli pari semmoista mustaa hetkeä sinne sekaan. Että jäi huomiselle aika paljon petrattavaa kyllä. No vähän oli vaikea nähdä tuota kiekon lähtöä, mutta eipä se pitäisi se silti saada noukittua, vaikka sen vähän missaisikin sen lähön siitä, mutta välillä menee näin.